tästä näin paljon honoria uu. Sitten saadaan suut. PvP item. Let's go. Yeah.
easy clappings. Neljä tyyppiä tarvittiin, että saa matalaksi takat ja iceblogia ja kaiken mahdollista. Get wrecked. You go and get fucked if you're alone, boy. Or girl, I don't know. Me no no. It's just work here. Tää luottaa siihen, että nää sen kaksi frendiä pelastaa. What a guy. What a guy. Nytkin se käytti blogi. Koominen jäbä naureskelee sen jälkeen, kun voittaa meikäläisen 4-1 ja 3-1. Kato ne. What is this guy? Come on, dotke plus dotke. What is that shit? Tuo on muuten 4 primeili, mitä tossa on toi ryhmä. Ihmekä kun ne pelaa tolleen. Käsi kädessä. Jääpille se olisi siellä tingoja taloon autioon. Ja käsi kädessä kuvien boyfriendien kanssa, koska minua niin pelottaa. Ja toi varu nujii mua persraunia. Oh come on, brah. What are you doing? Fight like a man. Dun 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 dun.
Toi rippaa muuten ihan just kun mä menen siihen kiinni. Itse asiassa taas toi chaser kiinni. Tässä niiden maa käy. Itseasiassa tapetaas toi ensin. Se muuten levis hyvin nopeasti. Boggers. Mä saan ihan student charge. Why did you do that? Tehdään muuten näin. Tarvin myös trinkettä asti. Nyt mulla ei trinkettiä tähän kaveriin. Ei se haittaa. Siinähän heittelet niitä vitun lansseja. No niin, mulla on sitä vitu insignia, kun mä just käytin. Yo yo, zaba zaba. What up, what up, what up, what up? How we doing, how we doing? The number one destroyer in the battlefield. Commit. Noni, sit tapeksi. Nice, nice. Mullakin on tossa toi titlet Apex. On ne kato kaukaa fiksu. Mä pistin sen valmiiksi ennen kuin mä aloitan lähetyksen. Tarvii sitten vaihtaa kesken kaiken. That was a mistake. That was a prize mistake. You go get really fucked right now. And you will fucking die and perish like the heretic you are. I will destroy you. And everything you hold dear. Ai paskaa. Susi meni meikäläistä ohi. 9 fragilla. Ai vittu, mä en saanut siinä myllys yhtään tappoa. Pörkele. Mä ainoastaan vaan juke sinne ihan paskaks. Niin joku se veti sille chain lightningilla ne 2 fragia siitä kerralla. Poppasi just reglenessiin ja
Death Wishiin ja sitä alkoi tulee the damage. The damage is dealt right there. Mut hei, 3-0, Allianssi. Easy man. Tää on mitä herkkuja me saadaan boksista. Instant lition. Okei. Sit vähän aratipasinia. Mulla on muuten Zaba jäävä ihan justiin, että mä saan taas yhden uuden PvP-itemin. Mulla lähtee tää chaini vaihtoon. Tulee PvP-nekkitilalle. Onko mulla musat lilloilla? Anno. Näin. Mulla alkaa olla meinaa ihan ok PvP-kamaa. Trinkettiä, sit mulla on toi Resilience Fingeri ja sitten nää PvP-bootsit löytyy, PvP-peltti löytyy, areena, hanskat löytyy. Sit löytyy jo PvP-bristikki, sit PvP-meissi on jo. Ja ihan just mä saan myös PvP-nekin. Alkaa olla Resilience jo ihan kohillansa. Toi hipari umpuffetissäkin on jo aika röyhkeä. Se ei enää tipahda enää yhdessä kopautuksesta. Ei oo semmonen myyty fiilis. Tähän tulee muuten sitten Chabo, jos sä oot vielä mestolla siellä, niin hyviä pelejä Apexis. Mentiin muuten jo raidiakin, niin 9:llä se viimeinen Nightbane. Eihän se oo periaatteessa, kun pelaa se vaan oikein, niin se vois mennä vittu vaikka 6:llakin pelaajalla. Kunhan on tarpeeksi hiiliä, yksi tankki ja vähän damakea, niin... No ei ehkä ihan, mutta ei. Tänään voisi olla 2-5, jos mä sain spotin. Tarvii nyt kattoo. Sieltä voisi tulla. Mä sain viimeksi noin Warbringerit. Tier 4, niin... Ihan jees. Toisen siellä voit mitä. Chestii, pöksyy, kaikkee. Kivoo. Mä itse asiassa annoin... Mä olin sen verran rehti, että mä heitin tosiaan ne. Kun mä voitin 2 tieriluuttia, niin mä annoin toisen eteenpäin, että ei viitti. Et vaikka olis onnetar suosinut, niin annetaan muillekin sitä. Give him the love, my brother. Lyö rendin alkuun, niin ihan sama vaikka toi käyttäis minkä vitu panissiin tai muun paskan, niin shot näyttäis näkyviin. Siis rokuet ja druipat, niin ne on ainoat, mitä mä rendaan. Kun ei voi luottaa siihen, että kun sä avaat siihen, niin sä saat instakritin, mikä jättäis sen dotin sinne. Eikös ensi feissis pysty tekemään sitten jo ton Storm Heraldinkin. Don polun. Pondulun. We have a challenger. In the right corner, weighing 1 kilogram. Undead bones. Nothing but bones. Ai ai. Pääsee uimaan. Oh shit. Poor girls. Paljon yhä sauna. No se. No se. Mä käytin tänään ennen kuin
tyttö meni takaisin mammalleensa, niin eläin törhällä vähän ihmettelee. Ja sit siellä oli lasten leikkipaikkaa, kaikkea polkuautoa ja kaiken näköisiä kiipeilymestoja ja kaikkea tota kivaa. Niin tyttö oli niin iloinen, että sille tuli vähän surupuseroa, kun lähdettiin takaisinpäin. Että olisi halunnut vieläkin olla enemmän. Mutta kun my time is up. Sitten mä saan sen taas, kun ne on touhunut omat juttunsa. Wakeboardaan. Alright, alright. Sulla on ihan aktiviteettipäivä. Nice, nice, nice. Sounds good, brother. Ja nimenomaan, like pieces it, you have a nice one. Mäkin kävin hommaa jopa ihan pari siihen juomaan, nyt kun mä oon all by myself. Kun sitten kun tosiaan työt alkaa, niin sitten ei kyllä tule löprytältyä yhtään siihen juominkin. Niin tota, mä ajattelin, että nyt voisi olla semmonen hetki, että ottaa muudena. Kato, säppi. Very cool. Noni, tuossa säppää uudestaan. Siinä on diminis returni. No, there you go. No missä sitä on jantteri nyt pääpää? Tuohon näyttää. Show yourself. Tos. Tästä on enempi kuin jekku vittu. Ei ollut täällä. Tässä, jos. Tossa. No, rendi on sisässä. What you gonna do? Fucking nothing. Annetaan blindinkin mennä läpi. Ei saa selvä muuta. You ain't gonna do shit. Tää on tosi huono idea tulla yksi haastaan kolmeen. Tietty. Jos siinä olisi ollut kaksi resto druidi, niin sit siinä olisi ollut joku chance. Jos se olisi ollut himo. Himo the player. Sit se olisi voinut onnistua. Ja ihan superhyvä druid pelaa, niin sit. Druidi on varmaan isoin skillcappi pelata oikein ja olla hyvä. Mut sit jos sä oot hyvä sillä, niin sä oot vittu paras. You are the best, like Gillette. Tää varjorikin on vaan niin kierdependent. Sitten kun sä saat kierriä, niin tää paranee. Mitä parempi se on, niin sen parempi säkin voit olla. Tavallaan se huomaa tässä mun töhögameplayssäkin jo, että mä täällä mitään vitu makroja ja kaikennäköisiä hienouksia, paintoja tai muita käytä, ja tää on silti ihan very competent. Have fun and shit like that. This is an old game. Niin onhan se damage kova. Raidissa mä sain mitä? Oliks mulla 1600 constant DPS niissä vitu, kun pääs myllyttää? 1300-1600 constant DPS, se on aika vitun bokkers. PvP-spekillä. Not bad at all. Se on oikeastaan se, mihin mä viittasinkin, että
Jos tänne tulee ne steltit mukana, niin sitten täällä on vitukseen jengiä. Toi pääsee avaan pidemmältä jaardeilla. Se on se mun ongelma. Mun tarvii päästä charkeleen. Eli mä menen tohon jätkään kiinni. Itse asiassa vitut, otetaan toi. No mikä vitu Harry Potteri siellä on vieläkin. Mä kuolen noihin dotteihin. No siis, ei se Warriorin DPS ei se oo hyvä, kun sillä lailla miettii. Varlogit ja Hunterit tulee voittaa tämän. Mut PvP:ssä se raaka damage ei oikein päde. Et niillä on vaikeuksia tehdä sillä isolla damagella se niin kun... Tai sellainen. Täällä ketään tulos on yks. Vittu kun sä sait ton satanan Potterin kaveriksi. Mä häviän vaan sen takia, että tossa on toi toinen syövyttäjä. Niin, siis joo, on. Pise on, Warriori on kova. Mut se vaatii niinku, siis tossa on se malli esimerkki. Et jos sulla on shadowpappi, mikä hitaasti hiilaa itteensä ja sitten tämmönen syövyttävä paska, niin mä saan niitä niin nopeasti alas. Mä kuolen niihin niiden dotteihin. Tavallaan, varsinkin kun se toinen kuplaa. Ai vittu. Mut sitten taas tommonenkin fightti, että jos mulla olisi ollut tossa 2-1, niin jos se olisi ollut 2-2, ja mulla olisi healeri tai DPS, niin mä olisin voittanut. Se on vähän semmoista kivipaperisakset ja kuinka monta vastaan kuinka monta. Sä voit voittaa 2-1, jos ne on vaikka legit 2 huonosti kerrattua rokue. Aina kun ne stunnaa, niin mä vaan regenaan itteen. Ja ne antaa mulle rakee, että kun mä vapaudun, niin mä vaan paskon. Sitten taas jos siinä on 2 dotteria, niin mä oon vaan vitun teet. Ne voi vaan juosta karkua ja pistää Pellehermanin suojelmaan. Ja jos on niitä semmosia HC-pelaajia, jotka vetää niitä. Mun mielestä täällä voi vetää PGS. Kaikkea FFia, lippia ja muuta semmoista ihmeellistä. Niin jos oikein viimeisen päällä haluaa olla max effortilla, niin... Ja sitten on tietysti nadeja ja kaikkea muuta. Mennään vähän ja saan stapleen. Oho, vähän jäjähtää kaveri. Moro. Sun piti mennä nyt. Vittu. Ja tää on kans ihan mahdoton yhtälä vittu. 2 Ice Lancea vaan maakee. Milloin se talentti, että ne Frost Spellit jäädyttää maahan. Sitten kun jäätyy kiinni maahan, niin sit ne krittaa. Ja ne krittaa lujaa. Tossakin jos olisi käyttänyt Free Action Potion, niin ne ei pysty jäädyttää. Niin ne ei pysty tekemään sitä damagea. Tavallaan se jää niinku semmosista asioista. Ja jos haluaisi tehdä jotain hienoa Very Cool PvP, niin pitäis käyttää itekin niitä min-maksarastoksia.
Katsotaan vaan, että toi ei tosta lähde yhtään mihinkään. Yksi koomisin fight, minkä voi fightata, on se, että sä menet oikeesti jotain prot-varrioria nuijimaan, voi hemmetti, se on kyllä yksi työmaa. Joku paladinin pystyy vielä avoidaan, kun se joutuu laskemaan konssia ja muuta paskaa, niin... Mä et vaan pois siitä konssista. Vittu se läsähti luja. Tästä on lusikallinen housu jätkällä. Oh shit! Fidebuffia en mä käytä mitään, mä menen vaan paljon. I do it raw. Onhan se ihan hyvä, sanotaan kaikki 3% krittiin. Ja jotain muuta. Semmosta ihan yleispätevää. Jaa, siellä on staplesis taas. Dagangbang. Tästä tämmönen hölmöjen haasto. Arkkivihollisen kimppuun. Sit se vielä resistas. Like how? Ja missä sitä onkin? Spell reflect fates. Tässä oli taas niinku malliesimerkki siitä, miten epäonnekas voi olla. Se ei ollut sörkki. Hän resistasi se charge. Tää AB:n pelaaminen ei oo ehkä ihan niin viihdyttävää, kun käytännössä tässä on tarkoitus istua vaan noin peistä. VSGs voi mennä vähän rehdimmin myllyttää, niin kuin just viime pelissä oli hauskaa. Druidi, vai mikä siellä olikaan meidän lipunkantaja, niin kattoo vaan just sen, että kun joku koittaa mennä siihen kiinni, läis kiinni vaan paskaksi. Jatkaa sitä samaa touhua siinä. NS Dead Squadaa, ja sit ottaa, jos vihollisen lipunkantajaa tulee, niin paskoo sit senkin. Tää on vähän semmoista, että no joo tavallaan jos vie fightia tähän ja sitoo siihen vaikka 3 tyyppiä, vaikka sä kuole koko ajan, niin ne 3 tyyppiä ei oo sit ottamas näitä lippuja, mutta... Mennään hetkeks lossiin. Voi vittu näitä dotteja. Ei pola tappaa, mut mulla ei oo hiili. Mä kuolen hitaasti, mut mä kuolen varmasti.
No voi vittu. Se oli niinku justiinsa ihan niinku sekunteista kiittää sitä oikein. No, sit tarvii lähteä hakemaan takaisin. Sit vaan tää vitun nopeasti jukeen. That's good. Nice. Good shit. Come on, irtoa nyt. Hyvin huomaa, että kun ei istunut lippuun, niin tämä on ollut vähän tämmönen static game. Not so fun to watch. Nyt täytyisi melkein looppaa. Hakea toi lumberi niin, tai farm. Unohtaa toi BS. Ellei noin nyt saa tossa mällissä joku otettua sitä pois. Yksi hiileri, kun päättäisi auttaa mua, niin pystyisi tekemään todella paljon asioita. Se huomaa niissä aina, jos pelaa Osmon kanssa. Sit se tolppa on niin lujaa, että pystyy ton farmin hakemaan, vaikka jos joku 3 tai 4, niin kahdestaan pystyy vaan myllyttämään se. Tässä vaan hamstringi, joka vitu jätkää ja slicee sisään. Viipaloidaan näitä tänne pikkuhiljaa. Pidetään tääkin läjä vaan niinku täällä, ettei ne päästä tonne lipulle. Se on hallittu kaos sinne takalinjaan. Aika monesti kun pelaa PvP:tä, niin huomaa, että niinku ne myllyttää sitä etulinjaa, mitä hiilataan ja tuetaan. Mut sit kun sä menet sinne linjan taakse, niin ne on niin, you got bamboozled. Se kyllä se nyt näyttää taas kohta silleen, että Allianz Domination jatkuu. You're about to win another match in a row. Because this is what we do. We're the brotherhood of men. Semmonen Motorheadin biisi. Se on itseasiassa hyvä. Don't
don't know how many listens the other had, but it's a really good band. Tuo on melkein parempi ääni kuin Gnomen tappaminen. Melkein. Oho, 3 000. Käytännössä 5000 jotain. Kuolema. Tuo on aina huono idea, kun sä olet tuo evasionin päällä. That's a really bad idea, let me tell you, boy. That's a fucking bad idea. Oho, 3 000 vaihtia. Ja vaihtoon. Itse klap. Sitten vaan kiittää. Hello, Dormon. Vittu lyönyt kerästä. Yes. Hit it like you mean it. Siihen levis taas. God, I love that sound. Bones clacking. Cheeks clapping. Bone bile falling. Destruction of the undead. Kaikista hauskin BG oli semmonen, minkä mä pelasin tuossa. Harmi vaan, että se oli off-streamiin. Mä olisin yhden shamanin, joka seurasi mua sillain niinku pieni hajuraon päässä ja se antoi mulle koko ajan hiiliä, vinskaa, kaikkea. Sit vittu pystyi vaan menee ja vittu tappaa aivan kaiken, mikä siellä edessä liikkuu. Sit mä just aloin miettiä, että jos se olisi vielä Swordspeckinen ja sattus tulee extra swingi, niin ei se ole kellään niin paljon hiparia, että se voi ottaa sitä vastaan. Vähän niinkö semmonen huish. Instant juke. Se oli tonnin seneni. 2 markkaa. Kun se näkee niinku semmosissa fighteissakin välillä, että kun tulee hojiprokki, white attacki, ja sit tulee vielä toi Mortal Strike ja ne kaikki krittaa, niin jos se on semmonen vähän huonommin kierrätty Cloud Timille, jos suojii päällä, niin se on vaan niinku semmonen instant tipahtaminen. Ei siis niinku, siinä ei pääse missään vaiheessa eksekuteen, kun se niinku vaan kuoli siihen. Back to me. Be good. Joo, toinen voitto in a row. Velloottos. Tän sitä hakee vähän gamers foolia, eli kun foolia. Be right back.
Jaha. Sit pääseekin kohta kuule PvP-kerhostukselle 15 300 maksaa se, elikkä yksi peli tai jotain sellaista. And we're about to get another piece. Miks enää AV koskaan poppaa? Aina vaan jonossa. Hissiä musat soinaa. Tai jotain sellaista. Siellä on se poppa. Let's go! Sinne katsomon puolelle muille kuuluupi vähän hienona päivänä. It's lovely day. Hope you're having a wonderful day. Ainoa hyvä asia, mitä retailissa on mun mielestä Warriorilla, niin se, että toi buffi kestää vissi ihan vitun kauan. Tässä se on niinku tommonen vittu koko ajan huudettava pilipali shoutti. Sen saa jo buffattua tohon 3 minuuttiin, mutta meh. Musta tuntuu aina silloin, kun menee tota retailiin, niin... Tai nyt mä en oo edes käynyt. Mä ajattelin sen koko lisärin pelaamatta, mutta niinku siinä ei oo sitä kivipaperisakset ideaa. Koska kaikilla on kaikkea. Se ei ehkä oo sen takia mun peli. BFA:ta mä koitin jaksaa ja koitin yrittää. Ei saa. Pystyy vaan laittamaan typo negative. I don't wanna be. I don't wanna be me. I don't wanna be me anymore. Pitäisikö kuunnella metallia? What do you guys say? Kovin hiljaisi. Ja 30 minsaahan on ihan hyvä jo. Se ei ole semmonen, mikä koko ajan loppuu kesken. Niinku tässäkin. Kun me huudetaan se tuolla, niin sit kun se fightti alkaa jossain, niin ne ei enää oo päällä. Sit se joudut dumppaan niinku damagen sijasta ne shoutit päälle. Kun taas joku muu klassi voi vaan niinku kästää tai tehdä jotain, niinku you know. So it's kinda stupid. Mä oon muutenkin vähän semmonen, että hashtag no chances. I don't give a fucking shit about that shit, mutta niinku... Joku niinku dual speckikin, siis onko mitään parempaa ideaa? Varsinkin näin, kun mä joudun ite respeckiin, tai no en nyt enää oo joutunut, mutta... Et saatiin se karakin pyöriin silloin, kaikista jämistä ja bugeista ja muista, niin sehän edellytti sitä, että... Joka fucking week, tank, DPS, tank, DPS, tank, DPS. Niin se on vähän semmoista... Wasted money and wasted time, koska se pitää farmata, se raha. Kun ei mulla ole cat-heria. Tavallaan onhan se järjetailissa hyviäkin asioita. Don't get me wrong. Ainaakohan nää? Ei. Eons.
stupid kid. Tässä on hyvä. Tää on jostain leffasta. Mä en tiedä mistä tää on. Olisiko Book of Eli? Ei kai sentään. Se on muuten tosi hyvä. Suosittelen kaikille. Watch that. It's a good movie. Hauska virvelillä stunni tohon sisään. Näistä tulee aina mieleen, ootteks pelannut semmoista kuin Crash Bandicoot. Siinä oli semmosia takoja. Tänä kautta Mekkala. Kauhean vitun Mekkala lähtee, kun myllytät tommoset. We Tower Squad, okei. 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 Oh yeah, show me the moves. Show me the moves. Nyt. What a guy. Kääntä vaan ympäri. Nikkin on vielä Shining Day. Niin mä oon pisen vähän samaa mieltä. Ja siis, tosta oli itseasiassa puhetta siellä Revoissa, mutta mä en nyt enää niin se siellä, mutta whatever. Mut sitten taas tänne kieltään, kun mä tulin, niin heti kävi selväksi se, että jos jonkun raidin progressi edellyttää esimerkiksi sitä, että me halutaan just nimenomaan varjari, siis mullahan on hyvä tankitkamat, ja mä voin mennä legit main tankkaan, niin mulle maksetaan se, että tarvii vaihtaa. Mikä on niinku todella ystävällistä touhua. Että se on niinku, se kannustaa siihen ryhmätoimintaan, you know? Se on niinku tosi hyvä. I like that shit. Ja muutenkin kun mä silloin sanoinkin siitä, mutta mä niinku aion tehdä koko tän TBC ja sitten ton Rathin, what the fuck? Niin tota, kontsa anyway, ja raidata kaikki raidit ja... Ja mitä tuoli täällä joku? What the hell? Mä katsoin, että siinä on humani. Shit. Ja se 50 kun kertaa, niin kuin että jos saat vaikka ensin DPS ja sun tarvii vaihtaa se 50 se max-katto. Ja sä haluat jatkaa vaikka PvP:tä sen jälkeen, eli sä et oo tankspec, niin se on taas 50. Mikä on 100 goldia. Ja jos sä toistat sitä samaa joka viikko, niin se on 400 goldia. Tai sit jos sä joudut vaikka miettii niin päin, että jos sun tarvii vaikka jonain päivänä on jotain kontsaa, missä tarvii olla tankki, ja sitten on kontsaa, missä ei ole tankki, ja sitten on taas, missä tarvii tankki, niin se voikin olla melkein 800. Niin. Se on aika paljon rahaa. Jos kuvitellaan näin, että jos se on kiinni siitä, että raidataanko vai eikö raidata, siitä, että joku kääntelee. Ja sekin, että no ei se ole kuin farmaat rahat, niin ei kukaan voi olettaa, että joku yksittäinen dudesoni farmailee ne aina, ikuisesti, ja muiden ei tarvitse miettiä sitä ollenkaan. Ne muut vaan nauttii niistä eduista, niin ei se sillä lailla. Esimerkiksi mullakaan ei ole itsellä catteriä, mullahan on kaksi sinkkiä, Enchi ja Blacksmith. Niin mä en niinku kerää edes mistään rahaa. Et se on legit sitä, että mee ja tapa mobeja. Se rahanteko. Ja siinä menee hetki aikaa. Ellei sitten jossain primaalifarmissa, mut niitä mä en oo edes testannut vielä.
Ja sekin on siitä kiinni, että niin kun esimerkiksi mä en halua tehdä mitään farmikontenttia. Että mä niin kun vaan tuntitolkulla möyhytän sen takia, että mä pääsen jonkun muiden takia vaihtelemaan sitä settiä. Sellainen niinku... Se pointti ei ehkä vissiin tuu selvästi esille, mitä mä tarkoitan. Taas nää pois, niin toi pääsee kästä. Mitä vittuu? Se oli kuule kolmas peräkkäin. Alliance wins. Helppoa ja kivaa. Sitten esimerkiksi taisto, kun nythän mulla on käytännössä ollut aikaa, että se ei ollut niin iso nakki se homma, että ne on itse kustantanut. Mutta sitten taas niin kuin ensi kuussa, kun menee töihin, niin on työmatka-aika ja työpäivän mitta ja se taas takaisin. En mä halua käyttää sitä vapaatani siihen, että muita varten grindataan rahaa, että voi tehdä konsaa. Tai sellainen niin kuin se... Voi toki olla eri mieltä, ja saakin olla, se on ihan fine, mutta se on vaan paljon järkevämpää, että se yhteisen hyvän tavoittelu on. Et jos tarvii nimenomaan jonkun vaihtaa hiiliksi, niin se maksetaan. Ja jos jonkun tarvii nimenomaan tietty tankki, niin se maksetaan. It's just better. Hän sitä koettaa neljä nyt. Magic number number four. Tulisiko tästäkin vielä voitto? Jos palauttaa kolme kertaa tuon. Ei se kuulu olla siltä yksilöltä pois. Siis sitä mä tässä just yritän sanoa, että jos sä haluat tehdä jotain, niin ei sen pitäisi mennä niin, että se yksi kärsii, että ne muut keinaa. Se on niinku se juttu. Vaan se yhteisöllisyyden idea lähtee siitä, että kaikilta markka pois on paljon järkevämpi kuin se, että yksi ei voi tehdä mitä se haluaa tehdä. Sen takia, että muut pääsee tekemään mitä haluaa. Eli niinku semmonen unity idea. Ja Vanillassa mä en oikein sillai osaa sanoa, koska mähän pelasin PvP:nkin PvE-spekkillä. Se oli mun mielestä niin koomista, miten hyvin se toimi siellä, mutta se olikin Warriorin kulta-aikaa. Että... Mut mähän kyllä vaihdoin sitten serveriä hyvinkin nopeasti tänne, etten mä enää pelaa Hordea. Niin siis ei se mua haittaa tavallaan, että jos mä, niinku, se on taas ihan eri asia, että jos mä niinku pelaan jollain sitä niinku muuta, ja sit mä haluan niinku itselleni sen, mitä nytkin pelataan Osmon kanssa PvP:tä, ja kaikkien muiden, ketä ikinä haluaa. Niin se on ihan fine, että mä sen kustannan niitä, mut niinku, jos muiden slash yhteisen hyvän takia tarvii vaihella, niin sit se on niinku mun mielestä eri set. Kuten sanoin, saa olla eri mieltä.
en tarvitse olla samaa mieltä. Itse mä vaan sen näen niin. Koska se on parempi, että joku runi juostaa aina, kuin se, että se jätetään juoksematta sen takia, ettei ole rooleja. Ja sitten siellä jengi miettii penkillä, että no voi vittu, ei tälläkään viikolla tullut paikka, ei tälläkään viikolla tullut mitään raideja. Niin se on vaan yleisen ja yhteisön hyväksi, että se on muutenkin eri kontenttia, PvP ja PvE. PvP on aina se vaikeampi kontentti kuin PvE. Koska tavallaan ensin sä harjoittelet, mikä se tavallaan PvE-kontentti on, mutta se toistaa aina sitä samaa kaavaa. Kun taas PvP:ssä sulla koko ajan on vaihtuva muuttuja. Se ei koskaan ole sama toistamista. Tai sillä lailla. Niin mä en oikeastaan vertaa niitä keskenään. Ja mähän on hyvin, hyvin old school anyway. Että ei tää mun PvP-gamingkään ole mikään bis. Niin lähellekään. Kyllä, niin kävi siellä, ainakin missä mä olin. Ja jos ei oltais järkätty tota omaa gruppia, mikä järkättiin silloin, niin en mä ois varmaan päässyt koskaan mihinkään raidille. 2 kuukauden aikana mä sain sille vitun jonokuella yhden vitun raidin, mikä oli ihan paskaa. Et sillä omalla gruupilla sai sitten juostu. Et se niinkun... Sieltä puuttuu sellainen tietty se tavallaan... yhtenäisyysfeeling. Mutta täällä... mä oon ihan viihtynyt. Aina sama virsi. Ei oo sitä tankkia, ei oo näitä hiilejä, ei voida. Ei voi sitä ja ei voi tätä. Miksei nimenomaan kannusta siihen, että jos sä nyt voisit vaihtaa sun off-spekkiä, että me maksettais. Et pääsette vetämään. Kaikki pääsee pelaamaan. Tossakin mä oon hieman eri mieltä, että esimerkiksi nyt kun mä oon ollut Warrior-tankkaamassa ilman Defiancea ja näitä yleisiä sieltä blokkeja ja muita, lastandeja, kaikki niinku sun työkalupakki puuttuu. Ja sit se threat-generaatio on ihan paskaa ja ne muut joutuu vähän niinku hidastaa. Ei siinä oo mitään järkeä. Kela, siinä on tiimahtuu. Varmaan vitutta. Personal healeri feat Winfuria. Siihen jäi. Kestettiin just sen verran jonkun randomin kanssa. Niin kun mä en oikein siitä klassikista tiedä, ehkä se johtuu just siitä, että mä pelasin ensin toisella serverillä. Ja sitten swappasin. Niin mä en
pelannut tavallaan sitä long progressia, mikä siinä oli siinä klassikissa. On vaan niin biljoona tyyppi, että eipä siitä tule yhtään mitään. Varmaan kuin 7 tuossa tovarilla. No ei sille paljon jäänyt. 70% HP:stä lähti siinä yhdellä burstilla. Mähän en itse oikeastaan tee enää noita dailyjä. Kun daily tarkoittaa sitä, että sä menet jonkun heroikin ja jos mä kuolen siellä, niin mä en sitten kauheasti rahaa siitä runista. Normaalilla tekee jonkun verran. Mulla ei oo fishingia, sitäkään teiliä mä en voi tehdä. Siis moni tämmönen niinku NS-alternative. Niin siis mulla se tarkoittaa vaan sitä, että jos mun pitää tehdä rahaa, niin mä menen grindaan mobeja X ajaksi. Ja se ei oo taas niinku kauhean intressaavaa. Ei mulla eikä katsojille. Come on, come on, come on! Irto! Parkele! Vähän sirti saatan. No niin, nyt tää käy. Fuck you, dude. Fuck you, dude, man. Get out. Tarkettaisit vielä mua. Why'd you do that? Että muutenkin siis mullahan menee ihan, tai meni hirveästi rahaa ja menee vieläkin. Eli mun pitää edelleen nostaa mun engineeri koko ajan ylöspäin, pikkuhiljaa. Blacksmithihän mä sain jo nostettua ja craftattua tankin, mut siis niinkin menee niin paljon rahaa. Mun pitää vielä se PvE-pissi craftailla jossain vaiheessa. Riippistiäpä. Sitten vaan pidetään tää Jardeski. What up, man? What up, man? How you doing? Tää niinku... Warriorina osaan fightata Warrioria vastaan. Sillä oli oma pocket healeri kuolee. Sitten pidetään Warriori vaan tietyissä Jardeissa, niin se ei voi tehdä yhtään mitään. Se voi vaan itkeä niitä kyyneliä, mitä valuuta. Mä voin tehdä mitään. Kiitri. Mulla on sama probleema suurin osa näistä. Kaikki, jotka osaa palata PvP:tä ja osaa jardittaa itteensä, voi vittu. Ainoa tapa klousaa se käppi on se, että kaveri on lähellä ja sä menet siihen defense stancella tai sitten se, että sulla on intercepti pois cooldownista.
Noin, sinne meni niitä. Shamheel. Bye. Daily tulee ensi patchi. Se onhan tässä. Tässä on nyt jo dailyjä. Mitä voi tehdä. Mutta suuri osa niistä on sellaisia, mitä mä en näe kauhean järkevän. What up, man? What up? What up? How you doing, man? Give me the plug. That would be stealing. No, man, said. I can't do that yet. That would be stealing. Tää tulee muuta kuin stelttiin niin vaan siihen heistä. Persepillä otetaan niitä nyt vähänkin. Tos. What up, man? How you doing? What's up? Kato, kun se poppaa näkyviin heistä. Noin. Se oli kyllä aika toksik toi viereeni, niin että alkoi vaan nauraa sitä. Vaikka se yritti tulla hienosti. No, whatever. Not my concern. Tunnin sisään hamstring ja sitten elä yläkarkka. Ylä. Servu on siis pyrävuudet, missä mä itse pelaan tällä hetkellä. Mä pelasin kehennoksen. Ja mulla paris muussakin. Niitä mä en pelaa, enkä mä pelaa kehennostakaan. Siellä oli muutamia hyviä tyyppejä, mutta mä en tykkää siitä serverista. Se on vaan aika ebola. Ja... noihin mä en edes osaa sanoa juutenkä jaata. Mä oon mun mielestä tehnyt sen okkrilla pre-chain, että mä saan ne questit sit joskus, kun se tulee. Kuka tänne nyt koko ajan haluaa tulla? Who are you, man? A mage. Mage and a roach. Roach. Suoraan Witcherista. Voi vittu. Don't you do that, motherfucker. Mä olisin tarvinnut yhden swingin lisää. Tai jonkun dotin siihen aikaisemmin. Tässä on noin eksekuten. Mut nyt lähtee vaan. Ei vittu toi pöllin tappar. O kurva!
after it, boy. I'm coming for you. Vittu, tässä on niinku kaksi healeria. Mulla on yks D-pääs. Hard fights, hard fights. Itse asiassa sen toisen serverin parhaat asiat oli varmaankin ne muutamat henkilöt siellä Kiilassa, kenen kanssa mä pelasin. Et niinku siitä jäi ne hyvät muistot siitä serveristä, mutta se koko yleinen, millainen serveri tavallaan nyt kun on pelannut muutamassa, niin huomaa, että millainen niinku esim. Tänne kun tuli, niin tyypit tuli heti, että hei niinku, että joo, että mä heitän sulle pähkit ja vähän alkurahaa ja ei tarvi maksaa koskaan takaisin. Ja joo, tuu tänne vaan boosteille ja niinku, sellaista niinku, tää on vähän tämmöstä chillers vibers. Tosta niinku hyvän flowin, kun sitten taas osalla serveristä ainoastaan ne, kenen kanssa sä pelasit tai touhusit asioita X tai Y, niin ne oli niinku niitä hyviä asioita. Niinku tavallaan se tää serverin healthiness, niin tää ei oo pelkästään se ryhmä, vaan tää serveri on itsessään terveellinen. Tää se niinku, sitä oikein osaa selittää ehkä, mutta niinku täällä viihtyvyys on parempi. Vittu, sillä on poketti. Fuck man, tulee rokuakin vielä tuolta, mikä sä oot. Joo, mä olin siis siellä, mulla on, tai siis on edelleen, warrior ja maagi ja monen monta alppia. Tulee joku kolme hiileriä puskemassa priisti shamaania ja jotain semi-hybridiä. Kuka tekemä tän paikka? I can't do that yet. Tos olis tarvinnut olla joku whirlwindi ilman cooldownia. Sellainen blaze stormi. Jaha. How you doing? How is things, man? How is warrior life? Very good. Lähes likainen puuttuminen taisteluun. Oh, snap. Nyt mä muuten semmoitte ja semmoista, että mä en pysty tohon ottaan kiinni, enkä mä pysty oikein mihinkä muuhun ottaan kiinni. Ei tuu neljän taikaa. Ei tuu voittoa tästä. Se on vähän niinku my bet. Se ei kolmen voiton streikki kolmes eri mestas, niin se on ihan bullshit. Ja vielä bugina. Ei primeiri.
Full book. Pitäkää vaihtaa tää vähän. More something, not so. Ei siinä hyvää tääkin. Jaha. Another boyfriend appears. Vittu, että se roukuen piti olla noin lähellä. Fuck. Unlock it. Suoraan kaksikköseen charkasi. Eikä roukuessa siis mitään, ne on itseasiassa varmaan helpoin duoli kaikista duoleista, mutta... Se, että se oli jonkun kanssa. No niin, miten menee vittu? Mun vuoro tulee vähän pängään monen kanssa. No, se on kuudeni muuraaju. Mun BG-hän on siis tämmöstä kunnon vita hasardiuspaskaa. Kaikki haasteet vastaa sinne vaan vittu. Saa kun mennä vaan. Kunnon myllytys. Se on hauska katsella joitain semmosia niinku priimeitä, että ensin sieltä tulee kaksi jätkää ihan vittu muna pystyssä. Joo. Sitten perääntyy 10 jätkän kanssa, jotka menee 10 eteen vittu. On kyllä niin ihmeellistä. Toki se on se oikea tapa pelata, mutta mun mielestä se on vähän semmonen, what a pussy. Sukku mennä vaan. What up? Sä kun mennä vaan. Näin. Not a single fuck was given that day. Tätä on sit se hetki vähän hiili huolessa välissä. Aha. Slight invasion. Joo, kyllä tää alkaa olla aika Tapio Meisinkis. Wow. Vittu, sillä on joku taskuhiili nyt tuolla. Ei vittu, mä just sain Execute ja Global Cooldown pyörimässä. Se ois lähtenyt seuraavasta levennystä vaihtoon toi Shamoni. Would have been fucking done.
Hei, mitä vittua? Eiku se on oma. Never mind. On never mind, never mind. Alivoimasta ylivoimaa vittu. Meitä oli täällä mitä? Yksi tyyppi, toinen tyyppi oli jossain tuolla. Toi plus mä. Well, let's fucking go. Okei, täällä on vieläkin jättiä. Ei vitti edes käyttää insignia, mä selviä tosta kuitenkaan. Se on ihan done. Fucking done. Tuli otettua tossa myllyssä 4 tappaa. HK on blöö päällä. Mitä vittua? Me voitettiin tääkin. Wait, what? Vitu pokkers. 4 voittoa pokkeja. What is this shit? Damn, we're Gucci. Oli hetken aikaa, että ei saa keli, mut sit mä olenkin, että holy shit, we got this fuck. Täytyy mennä vaan myllyttää enemmän, niin job done.